Moi kaikki ja tervetuloa Nipsulaisen kanavalle. Ja tässä videossa mä kerron teille yhden jutun. Eli tulkaa kello 12.00 keskiyöllä Veikkolan luistelukentälle, vaikka siellä ei ole enää jäätä. Koska saatatte nähdä meidät, koska me katsotaan noita raketteja, saatatte jopa nähdä mut siellä. Mutta muistakaa aina, että mä en sit välttämättä oo siellä, tai siis oo siellä, missä sä oot, mut mä oon siellä jossain, et yritä etsiä mut sitten, ja niin. Mut kiitti kun katsoit tän videon, ja siis nähdään ensi videossa. Hei, kamu tuu tänne! Hei, joo, mä tuun sinne! Oi, anteeksi.